Oikein hyvää alkuiltaa jälleen täällä Otaniemessä paikalla olevalle yleisölle kuin myös linjoilla oleville sekä heille, jotka seuraavat tätä jälkikäteen taltiointina. Jatketaan meidän Better Business, Better Society-sarjassa tätä meidän pääaineiden kavalkaadia ja tänä iltana kuullaan, mitä ihmettä meidän johtamisen ohjelmissa nykyään tehdään. Siitä tullaan kertomaan meidän professorit Taija Turunen ja Jukka Rintamäki. Ennen kuin päästään Taija ja Jukan vauhtiin, kerron, niin kuin tapana on, lyhyesti koulun kuulumisia. Ja tästä on saattanut olla aikaisemminkin puhetta. Me eletään 4 vuoden strategiakausissa kauppakorkeakoululla ja nyt on 25-28 strategiakautta tässä pian puoli vuotta taputeltuna. Tässä strategiassa me määriteltiin 3 painopistealuetta. Akateeminen laatu tai academic excellence, niin kuin me se määriteltiin, kansainvälisyys ja kestävä kehitys. Ja nämä oli aika hienosti muotoiltu, koska ne tuli suurin piirtein yhdestä suusta meidän väeltä, mihinkä meidän kuuluu fokusoida, ja silloin se on helppo valita, mihinkä me painotetaan. Akateemisella laadulla me tarkoitetaan huippututkimusta, huippuopetusta ja tietenkin myöskin huippuvaikuttavuutta. Tuohon kuvaan päätyy kuva tuosta portaikosta tältä maanantai-aamulta. Se on vain esimerkki siitä, mitä kaikkea me täällä tehdään. Tuossa on Michiganin yliopiston kandiopiskelijoita, jotka ovat täällä toukokuun meillä vieraina ottamassa meidän vitosperiodissa kursseja. Ja ehkä myöskin, tämä on ihan uutta yhteistyötä, mutta me ollaan hyvin houkutteleva partneri kansainvälisesti huippuyliopistoille. Tämä on tapahtunut ihan 5 vuoden aikana suuri muutos ja saadaan olla kyllä ylpeitä siitä, mitä meidän faculty tekee ja miten me ollaan tosiaankin maailmankartalla ihan uudella tavalla. Tällä viikolla on puhuttu ja viime viikollakin jonkin verran yliopistorahoituksesta. Ajattelin, että tässä on hyvä paikka siitä muutama sana mainita. Meillä tuli hallituksen kehysriihestä jonkin verran huonoja uutisia yliopistosektorille. Mitä se tarkoittaa kauppatieteissä on ehkä pikkusen jopa huonompaa kuin muissa tieteenaloissa sen takia, että samaan aikaan kun yliopistolta jonkin verran lähti perusrahaa, myöskin tuli TKI-rahaa yliopistosektorille. Valitettavasti tuo TKI-raha ei hirveän hyvin valu kauppatieteisiin. Mä laitan tuohon pari kaavaa tai kuviota, josta toisessa on Koko Aalto ja toisessa kauppakorkeakoulu. Nuo tekstit on ilmeisesti niin pieniä, että niitä ei kunnolla näe, mutta tuossa on kilpailtu ulkoinen rahoitus Koko Aaltoon ja Kauppikselle. Ja jos tihrustaa hyvin, niin sitä näkee, että Kauppiksen osuus ulkoisesta kilpailusta rahoituksesta on noin 3%. Tämä ei ole siitä kiinni, etteikö me haettaisi, ettei meidän tutkijat hakisi ulkoista rahaa. Se on vain yksinkertaisesti siitä kiinni, että meidän alueelle tutkimusrahoitusta, ne kaistat on hyvin kapeat ja erittäin kilpaillut. Hienoa on, että toi tummanvihreä tuolla meidän puolella on kasvanut. Se on noussut 0 1 miljoonaan vuositasolla. Se on ulkomainen kilpailtu rahoitus. Tonne tippuu EU-rahoitukset ynnä muut, mutta sekin on hyvin pieni pisara meressä, jos katsotaan yliopistosektoria yleisesti tai Aaltoakin erikseen. Eli me ollaan tavallaan kauppatieteissä riippuvaisempia perusrahoituksesta kuin monet muut tieteenalat ja sen takia nämä uutiset ei ole hirveän hyviä meille. Toinen haaste meillä tietenkin on se, että jos katsotaan meidän kansainvälisiä verrokkeja, monissa kansainvälisissä yliopistoissa kauppakorkeakoulu on se niin sanottu cash cow, joka sit opintomaksujen kautta rahoittaa suurin piirtein koko yliopistoa. No, Suomessa näin ei ole, koska meillä ei ole opintomaksuja ja se mitä me saadaan ministeriöltä
per valmistuja on kauppatieteissä vähemmän kuin muissa tieteissä siksi, kun me ollaan halpa tieteenala. Eli me saadaan tavallaan niin kuin molemmista huono pää ja sen takia nämä rahoitusuutiset on sellaisia, mihinkä me kiinnitetään kyllä paljon huomiota. Meillä ei ole tällä hetkellä ongelmia, mutta pitkä tähtäin tietenkin huolestuttaa ja varsinkin se, että me halutaan pitää tämä meidän kansainvälinen huippulaatu, pitää ja parantaa. Tästä päästäänkin sopivasti mun vakiokalvoon. Mä oon luvannut teille, että päivitän meidän Aallon varainhankintakampanja näissä yhteyksissä. Tämä on siis kampanja, joka menee 26 vuoden loppuun asti ja noin numerot on mukavasti kasvaneet, eli siinä seurataan sekä lahjoittajien määrää että kokonaiseuromäärää. Molemmissa ollaan siinä noin 1/3 paikkeilla. Ja molemmat numerot on erittäin tärkeitä, eli tähän voi lahjoittaa sekä 20 € että 1 000 000. Molemmat on tärkeitä ja erittäin tervetulleita. Ja tietenkin noita tilastoja tuijottamalla nuo numerot ei muutu miksikään, eli me ollaan tietenkin erittäin kiitollisia kaikille teille, jotka olette jo ehtineet osallistumaan tähän kampanjaan. Pidemmistä puheitta päästään tosiaankin Taijan ja Jukan irti ja kuullaan johtamisesta tänä päivänä. Kiitos. Kiitos. Joo, hyvää iltaa vaan kaikille ja terveiset johtamisen laitokselta. Mun nimi on Taija Turunen, mä oon professori johtamisen laitoksella. Mun alue on luovuuden johtaminen. Mä opetan sellaisia aiheita kuin liiketoimintamallien muotoilu ja organisaatiomuotoilu ja tutkin pääasiassa organisaatiomuutosta aika laaja-alaisesti. Erilaisin, miten se vaikuttaa rakenteisiin, miten me johdetaan sitä muutoksia yrityksissä. Viime aikoina mä oon ollut kauhean innostunut semmoista aiheesta kuin uteliaisuus ja erityisesti siitä, että miten me voidaan erilaisella tarinan kerronnalla organisaatioissa aktivoida sinne organisaation semmoinen uteliaisuusilmapiiri, että aletaan tutkia uusia asioita ja löytää uusia ratkaisuja näihin haasteisiin, mitä meillä tällä hetkellä maailmassa on, niin kuin ilmastonmuutos esimerkiksi tai segregaatio tai mikä tahansa iso kriisi, mikä me kohdataan. Jes, hetkinen, onko sulla on taitaa olla tolle tarvetta vielä? Joo, moikka kaikki. Mä oon Jukka Rintamäki. Mä oon, kuten kalvos lukee, johtamisen apulaisprofessori. Mä oon ollut nyt kohtapuoliin muutaman vuoden Aallossa. Mä oon aikanaan tehnyt tämän väitöskirjan, itse asiassa maisterin väitöskirja. Sitten mä lähdin 6 vuodeksi Lontooseen. Ja nyt mä oon sitten taas tuhlaapoikaan palannut muutama vuosi sitten tänne. Mä oon tämmönen aika monialainen tutkija monella tavalla, että mä ehkä luonnehdin omaa tutkimustani sillä tavalla, että ne pyörii tyypillisesti jonkinnäköisten oikeudenmukaisuuskysymysten ympärillä. Mä oon tutkinut esimerkiksi työpaikkakonflikteja, eli mitä käy, kun on tyrannimainen pomo, ja mitä sitten työyhteisössä tähän reagoidaan. Sitten mä oon tutkinut vaikka suuryritysten tämmöisiä niin kuin kestävän liiketoiminnan käytäntöjä, minkälaisia seurauksia kestävän liiketoiminnan käytännöillä on niiden niin kuin ekologiseen jalanjälkeen ja ihmisoikeuksien toteutumiseen. Niiden operaatioissa mä oon tutkinut aika paljon erilaisia yritysväärinkäytöksiä ja siihen liittyviä kuvioita. Ja mua ehkä tällä hetkellä nyt yksi asioista, mikä mua kiinnostaa, niin on tällainen niin kuin tiedon siirtyminen kontekstista toiseen, eli vaikka jos tehdään perustutkimusta, niin sitten millä tavalla se siirtyy, kuinka tehokkaasti, kuinka hyvin mitä infrastruktuuria siihen vaaditaan ja muuta, niin sitten vaikka kliiniseen esimerkiksi terveydenhuoltotyöhön tai teknologiakehitykseen. Et tämmöiset teemat minua nyt tällä hetkellä niin kuin pikkuhiljaa kiinnostelee ja yritän vähän haeskella rahoja tällaisiin asioihin. Joo. Agendasta sen verran, että yritetään pitää tämä puheosuus lyhyehkönä, mutta käydään läpi lyhyesti, että mitä meidän ohjelmissa opetetaan nykyisin. Ja sitten mietitään vähän, että miten tuo kestävyyskriisi esimerkiksi vaikuttaa liikkeenjohdon osaamiseen, eli mitä asioita meidän pitää näistä syistä opettaa meidän tuleville johtajille. Ja sitten, että miten johtamisen ohjelmat valmistaa meidän opiskelijoita tähän muuttuvaan työelämään ja muuttuviin reunaehtoihin, mitä sitten työelämä asettaa. Ja sitten käydään läpi tutkimusta vähän meidän yksikkötasolla ja sitten muutamia tämmöisiä suurempia tutkimushankkeita, mitä meillä on meneillään.
Eli aika paljon asiaa, koska johtamisen laitos on aika iso laitos, että meillä on aika monipuolisesti kaikenlaista siellä, niin kuin tuutte kuulemaan. Niin mehän ollaan tosiaan siis, me ollaan Kauppiksen isoin laitos ja pelkästään organisaation johtamisen pääaine, missä me ollaan molemmat tai yksikkö, niin se on isompi kuin monet laitokset yksinään. Joo, paljon porukkaa ja paljon diversiteettiä siinä mielessä kanssa. No mitä me opetetaan? Eli meillä on yksi kandidaattitason pääaine, joka on organisaatioiden johtamisen perusteet. Me opetetaan tässä kaikille yhteisesti strategiaa ja organisaatiomuotoilua ja sitten aika laajasti ihmisten johtamista sekä kestävyysteemoja siellä myös. No sen lisäksi meillä on tulossa uusi kandidaattitason pääaine, joka on itse asiassa koko kauppakorkeakoulun yhteinen, eli kaikki laitokset kontribuoi tähän ohjelmaan, mutta meillä on tavallaan sen vetovastuu johtamisen laitoksella itse asiassa mulla henkilökohtaisesti. Ja tämä suunnittelutyö on käynnissä tällä hetkellä, eli on jutellut hyvin laajasti eri yritysedustajien kanssa, että mitä meidän pitäisi opettaa vastuullisuudesta ja vaikuttavuudesta meidän kandeille niin, että niillä on hyvät mahdollisuudet työllistyä sitten niihin mielenkiintoisiin tehtäviin siellä organisaatioissa. Alustavia ajatuksia on esimerkiksi, että siellä on hirveän vahvasti liiketoiminnan etiikka ja moraalikysymykset läsnä, vastuullista rahoitusta, vastuuraportointia, totta kai se on iso asia, mutta ei ainoa asia kestävyyskriisissä, ja sitten myös eettistä johtamista sillä alueella. Ja sitten meillä on useita maisteritason pääaineita myös. Eli meillä on Strategic Management in a Changing World, joka on siis strategista johtamista. Sitten meillä on Global Management, eli kansainvälistä liiketoimintaa. People Management and Organizational Development, joka on enemmän tämmöistä henkilöjohtamista ja organisaatiokäyttäytymistä. Sitten meillä on Creative Sustainability, eli tämä keskittyy erityisesti siihen kestävyyskriisiin ja siihen liittyviin teemoihin. Sitten meillä on International Design Business Management, johon mä opetan myös, eli tämä on tämmöistä muotoilua, organisaation muotoilua ja yrittäjyyttä, luovuuden teemoja myös. Sitten meillä on uusi ohjelma, Sustainable Entrepreneurship, joka alkoi nyt, joka keskittyy erityisesti niin kuin yrittäjyyden teemoihin ja on kursseja sieltä. Ja sitten meillä on mukana SEMS-ohjelma, käydään näitä tarkemmin läpi kohta. Mutta niin kuin näette jo tässä meidän opetustarjonnassa ja meidän pääainetarjonnassa, niin se on hirveän laaja. Ja se tarjoaa kyllä hyvin erilaisia erikoistumismahdollisuuksia meidän opiskelijoille. Et vaikka aloitetaankin tuolla kanditasolla yhdessä, niin sitten kun mennään maisterivaiheeseen, niin sieltä pitää tavallaan valita se oma juttunsa. Ja tässä laitakseni vielä nopeasti tuohon takaisin. Tässä vielä näkee niin kuin senkin, mikä kuvastaa meidän laitoksen, voisi sanoa niin kuin diversiteettiä, että nämä on englanninkielisiä. Suuri osa meidän maisteriohjelmat on kokonaan englanninkielisiä ja meidän kandiohjelmassa on jonkin verran suomenkielistä sisältöä. Tämä on sellainen asia, minkä me jatkuvasti tavallaan pyritään vähän painimaan tai joudutaan painimaan, mutta meillä on kuitenkin tosiasia se, että meillä on tosi iso osa meidän laitoksen henkilöstöstä on ei-suomenkielisiä, jolloin sitten se asettaa tietynlaisia rajoituksia siihen, että minkä verran me voidaan ylipäänsä järjestää suomenkielistä opetusta, mutta totta kai meillä on pyrkimys niin kuin sitäkin etenkin kandiohjelmassa, ja se tulee lisääntymään pikkasen kandiohjelmassa nyt kyllä. Joo, ja se lisääntyy itse asiassa tuon meidän uuden ohjelman kautta, että se on kokonaan suomenkielinen, että kaikki kurssit, mitä me sinne tarjotaan, niin tulee olemaan suomen kielellä niin kuin koko ohjelma, että se on mahdollista suorittaa suomen kielellä. No, mitäs tässä meidän kandidaattitason pääaineissa, johtamisen pääaineissa, joka oli mun vastuulla ennen tätä uutta vastuutta, on, niin siellä on ihan perusasioita strategiasta, eli analysoidaan kilpailuympäristöä ja sitten sitä, että minkälaisia kyvykkyyksiä yritys tarvitsee toimijakseen tietyssä toimintaympäristössä. No, siellä on ihan peruskurssi Introduction to Strategic Management esimerkiksi. No, sitten on tämä mun aihe, organisaation muotoilu, eli siellä opetetaan sellaisia uudenlaisia tapoja ja organisoitua, eli ei vaan pelkästään byrokraattisia, autoritäärisiä organisaatiorakenteita, vaan enemmänkin myös tämmöisiä niin kuin matalan hierarkian, ehkä itse yhteisöohjautuvia malleja, joilla on nähty olevan esimerkiksi positiivinen vaikutus ihmisten luovuuteen ja siihen, että pystytään nopeasti vastaamaan niihin aina vaan enemmän ja enemmän muuttuviin ympäristökysymyksiin. Sitten meillä on ihmisten johtamista, joka on tosi tärkeä.
Eli siellä on lähiesimiestyö esimerkiksi, joka keskittyy just niihin henkilöstökysymyksiin. Eli millä tavalla me voidaan kasvattaa organisaatio-osaamista niin, että se vahvistaa sitä organisaatiota ja auttaa sitä menestymään niissä toimintaympäristöissä, missä ollaan. Kai se kääntöpuoli sitten siinä on se, että toisaalta myös pyritään luomaan työympäristöä, jossa ihmiset on hyvä tehdä töitä ja saada itsestään mahdollisimman paljon irti. Ilman muuta. Eli mitkä on niinku tämmöisiä hyviä johtamisen käytäntöjä ja millä tavalla niistä viestitään ja näin. Eli aika pitkälti henkilöstötaitoja ja tämmöisiä sosiaalisia taitoja, mitkä siellä myös tulee osana meille kandeille. Ja sitten meillä on kestävän liiketoiminnan teemoja, kuten sanottu, tämä on yksi meidän strategian kulmakivistä, niin kuin Timo esitteli. Eli me keskitytään näkemään sitä, että okei, että mitä se tarkoittaa, kun meillä on tämmöinen asia kuin ilmastonmuutos, vaihtuvat olosuhteet, mitä se tarkoittaa yrityksille, millä tavalla me voidaan huomioida nämä planetaariset rajat ja ihmisten hyvinvointi. Ja sielläkin kurssiesimerkki. No sitten tämä innostava uusi kandidaattitason pääaine on monialainen, joka tarkoittaa sitä, että kaikki meidän laitokset tulee tarjoamaan tänne yhden suomenkielisen kurssin. Eli me yhdistetään tässä johtamisen, rahoituksen, markkinoinnin, laskentatoimen, myös yritysjuridiikan, vaikka se ei itsenäinen laitos olekaan kurssit, ja sitten tieto- ja palvelujohtaminen sekä taloustiede. Ja kaikkien näiden kurssien yhdistelmänä me yritetään ymmärtää, että mitä se vastuullisuus tarkoittaa, kun huomioidaan sen yrityksen koko liiketoiminta ja kaikki osa-alueet, kaikki divisioonat. Eli millä tavalla me voidaan päästä semmoiseen kokonaisvastuuseen yrityksissä ja sitten toisaalta miten se edesauttaa yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Mutta niin kuin sanotte, tässä on vielä työ vähän kesken, eli tämä tullaan tarjoamaan vasta ensi vuoden puolella aloitetaan markkinointi, eli kurssit pitää vielä suunnitella ja kaikki muu, mutta mun mielestä mä henkilökohtaisesti koen, että tämä on hirvittävän tärkeä uusi avaus kauppakorkeakoululta. Mun mielestä tässä voisi vielä nopeasti niin kuin Taijalle nostaa siitä hattua, tai minä nostan, että Taijahan on siis tehnyt tätä hyvin niin kuin yhtäältä tutkimuslähtöisesti tätä ohjelmaa suunnittelee, että mitä tutkimus sanoo näistä asioista, mutta toisaalta Taija on käynyt vuoropuhelua monenlaisten suomalaisten yritysten kanssa siitä, että minkälaisia tarpeita siellä on työvoiman tämmöiselle kestävyysosaamiselle, eli niin kuin tosi tällaisella niin kuin monipuolisella ja kokonaisvaltaisella otteella Taija on tätä kehittänyt. Joo, näissä meidän ohjelmissa ylipäätään on hirveän tärkeää, että me tietotapaa ollaan uskollisia sille tieteelliselle tiedolle totta kai, mutta samaan aikaan otetaan huomioon ne yrityksen tarpeet, että minkälaista osaamista meiltä päätyy sitten yrityksiin ja miten me varmistetaan, että se on oikeanlaista, koska meidän intressissä toki on, että meidän kaikki opiskelijat työllistyy silloin, kun ne valmistuu. Eli tämän takia on käyty oikein mielenkiintoisia keskusteluja vastuullisuuskysymyksistä yritysten kanssa. Sitten siirrytään katsomaan vähän meidän maisteritason pääaineita, eli tosiaan kuten sanottu, niin näytettiinkin tuossa nopeasti, että maisteritason pääaineita on kaikista eniten. Meillä on maisteriopiskelijoita tosi paljon enemmän kuin kandiopiskelijoita meidän pääaineessa. Niin tästä tulee vähän tällaista tykitystä nyt sitten, että eri aineita käydään läpi, ja mä oon toimittanut tähän tämmöiset suomenkieliset versiot tästä kurssikuvauksesta, mutta ne on kaikki periaatteessa netissä mun mielestä pelkästään englanniksi sen takia, että tosiaan nämä on kokonaan englanninkielisiä ohjelmia. Eli meillä on niin kuin tämä perus tämmöinen strategian kurssi, jossa painoarvo on nimenomaan tällaisille niin kuin, etenkin ehkä dataan ja analytiikkaan niin kuin liittyviä strategioita. Paljon otetaan huomioon nykyisin niin kuin tekoälyn tuleminen liiketoimintaan. Meillä on Henry Schild professoreista niin kuin tosi kovasti tehnyt tutkimustyötä tämän aiheen edellä ja onkin perustanut tänne tämmöisiä niin kuin data-analytiikkaan perustuvia kursseja. Eli ei niinkään analyytikkoja tule meiltä, vaan tällaisia niin kuin datajohtamistyyppejä. Eli niitä johtajia, jotka ymmärtää sen verran tästä niin kuin isosta datasta ja analytiikasta, että pystyy johtamaan tämän tyyppisiä kokonaisuuksia. Ja meillä on siinä niin kuin erityispainotuksena globalisaatio, digitalisaatio ja kestävyyssiirtymä. Et tosiaan globalisaatio nyt on, tai tämä globaali näkökulma meillä aika paljon tulee esiin, kun meillä on tämmöinen niin kuin kansainvälisen liiketoiminnan yksikkö täällä johtamisen laitoksella myös, jotka sitten perehtyy etenkin näihin isojen KV-firmojen kysymyksiin. Ja sitten meillä on tosiaan, mainitsinkin Henry Schildin ja digitalisaation tässä erikseen, ja sitten vielä kestävyyssiirtymä meillä on jossain määrin, melkein sanoisin, että jokaisessa ohjelmassa on niin kuin jotain tähän kestävyyssiirtymään liittyen.
osittain liittyy meidän tutkimusprofiiliin myös. Ja sitten meillä on tämä Global Management-ohjelma, jossa tämä kansainvälisen liiketoiminnan yksikkö on varmaan isoimmassa roolissa. Ja tässä mennään niin kuin osittain samantyyppisiä kysymyksiä kuin tässä strategiaohjelmassa, että siellä on paljon just strategia-aiheisia kursseja, mutta sitten tässä on, niin kuin, tulee jonkin verran myös tällaista niin kuin poliittisen talouden ymmärtämistä ja tällaista niin kuin politiikan tutkimuksen vaikutelmia jonkin verran tähän opetukseen sitten myös, jotta nämä ihmiset, jotka tähän ohjelmaan menee, niin niillä olisi sitten valmiudet ikään kuin pystyy tekemään analyysiä erilaisista markkinoista, globaaleista muutosprosesseista ja muuta vastaavaa. Et siellä on tavallaan just painotuksena se, että nämä pystyisi niin kuin oppimaan tällaisia taitoja tämmöisen niin kuin suurten muutoslinjojen analysointiin sitten ehkä etenkin. Mutta sitten myös katsotaan tämmöisiä perinteisempiä aiheita, kuten vaikka kuinka yritykset ylipäänsä kansainvälistyy. Eli jos tämä on myös niin kuin monelle tämmöiselle niin kuin yrittäjyyshenkiselle ihan hyvä ohjelma, että siellä on myös paljon tämmöisiä kysymyksiä, että miten niin kuin yleisesti ottaen yritykset tuppaa kansainvälistymään vaihemmalle ja tämän tyyppisiä. Sitten meillä on tämä People Management and Organizational Development, eli tässä sitten taas mennään enemmän tänne niin kuin henkilöstöjohtamisen puolelle ja just mitä Taija äsken puhui, eli saadaan yhtäältä ihmisistä irti organisaation kannalta mahdollisimman paljon, mutta sitten toisaalta myös, että pystytään luomaan semmoisia toimintaympäristöjä, jossa sitten nämä ihmiset saa itsestään irti ja että ne haluaa tulla töihin ja että saadaan mahdollisimman hyviä työntekijöitä yritykselle, niin sitten se on toinen asia, joka on keskiössä tässä. Ja täällä sitten paljon just käydään läpi erinäköisiä niin kuin johtamisen taitoja, eli yksi asia, mikä ehkä jonkinnäköinen yleisesti toistettu myytti on, että hyvä johtaja on vähän niin kuin synnynnäinen ominaisuus se johtajuus, niin täällä meidän yksi pääpointti on, että täällä johtaminen on semmoinen asia, jota voi opetella. Ja varmaan niin kuin suuri osa ainakin hyvistä johtajista on semmoisia, että ne on käynyt jonkinnäköistä johtamiskoulutusta, niin täällä pyritään nimenomaan opettamaan niitä erilaisia taitoja, mitä siihen ihmisten johtamiseen liittyy. Tähän liittyen vielä sanoisin, että tässä keskitytään aika paljon semmoiseen niin kuin organisaatiokäyttäytymiseen. Ja nyt kun meillä on enemmän dataa ihmisten käyttäytymisestä tai ylipäätään kaikista asioista enemmän dataa, niin myös tässä ohjelmassa on enemmän semmoista niin kuin data-analytiikkaa mukana, eli pystytään kattamaan ja ennakoimaan vähän, että millä tavalla siellä organisaatiossa käyttäydytään. Eli se organisaatio ei olekaan enää niin paljon black box, mitä se oli ehkä aiemmin, vaan sinne tulee näkyvyyttä sen suhteen, että me tiedetään, millä tavalla siellä toimitaan ja mitkä tavallaan toimintatavat vois olla hyviä, jos mietitään vaikka muutostilanteita. Ja sitten datan pohjalta pystytään tekemään totta kai parempia päätöksiä kuin ilman minkäännäköistä dataa sokkona. Musta tuntuu, että kaikissa näissä meidän ohjelmissa nousee esiin kestävyysteemat, mutta sitten myös tämä niin kuin data-analytiikka ja teknologian tuomat tavallaan edut siihen organisaation johtamiseen. Ja näähän on siis sattumalta myös semmoisia aiheita, joista meillä on paljon isoja tutkimusprojekteja ollut tässä vuosien varrella, että nämä tietysti nojaa aika paljon meidän laitoksen niin kuin omaankin tutkimukseen sitten nämä meidän ohjelmat. Eli siinä on niin kuin ensimmäinen vähän niin kuin puolisko näistä meidän ohjelmista. Sitten meillä on meidän Creative Sustainability-ohjelma, joka on toiminut Aallon perustamisesta lähtien. Mä opetan muun muassa tässä ohjelmassa tai suurimman osa ajasta tässä ohjelmassa itse. Eli tämä on tällainen, näitä niin kuin silloin kun Aaltoa perustettiin, niin lupaus oli, että täältä tulisi poikkitieteellisesti opiskelevia henkilöitä, jotka niin kuin sais hyödyntää sekä silloisen taidekorkeakoulun oppeja, TKK:n ja sitten kauppakorkean oppeja. Niin tämä on nyt semmoinen yksi näistä ohjelmista, jossa tosiaan on, niin kuin opiskelijat koostuu kauppakorkean, sitten taiteiden ja suunnittelun korkeakoulun ja sitten kemian tekniikan korkeakoulun välillä. Et sieltä tulee nämä meidän opiskelijat tolle kurssille ja se on hirmu mielenkiintoista opettaa siinä ohjelmassa, koska se on tosi paljon, siellä tehdään erilaisia projekteja opiskelijoiden kanssa, tai opiskelijat tekee itsekseen, keksii omia projekteja, ja sitten niissä näkyy tosi hienosti se, että kuinka niissä hyödynnetään eri taustoista tulevien opiskelijoiden erilaisia taitoja. Just opetin tämmöisen How to Change the World-nimisen kurssi, jos keskitytään etenkin tällaisiin niin kuin uusiin kestävyysinnovaatioiden luomiseen, niin siellä oli esimerkiksi yksi kurssi, jossa kehitettiin tämmöinen uudenlainen akkukierrätyssysteemi, jossa sekä niin oltiin tutkittu vähän niin kuin erilaisia poliittisia
kulkuja Intiassa ja Suomessa, sitten kehitetty tällainen niin kuin yhteistyöjärjestelmä sen ympärille. Ja sitten se oli erityisen hienoa oli, että kun siellä oli kemian tekniikan tyyppejä, niin ne pystyi tosi hienosti kertomaan hyvin kansantajuisesti, selkeästi, napakasti, että miten se akun kierrättämisen prosessi käytännössä esimerkiksi menee. Et se on tämä yksi meidän tämmöisiä niin kuin Aalto-tyyppisiä ohjelmia. Sitten toinen tämmöinen niin kuin Aallolle ominainen lippulaiva-ohjelma on tämä International Design Business Management, jossa sitten sitä tarjotaan niin kuin kaikkien koulujen opiskelijoille, eikö sen näin? Joo. Mun opetus on itse asiassa maisteritasolla suunnattu tähän ohjelmaan. Eli meillä on mukana tässä IDPM-ohjelmassa kaikki Aallon koulut. Eli se tarkoittaa sitä, että kun mä menen mun maisterikurssille ja astun tähän luokkahuoneeseen, niin siellä on tyypillisesti kaikista Aallon koulusta opiskelijoita, joka tarkoittaa, että siellä mulla on sähköinsinööriä ja sitten mekaniikkasuunnittelijaa ja kemistiä ja sitten siellä on taiteen opiskelijoita, arkkitehtuuriopiskelijoita, design-opiskelijoita. Te voitte kuvitella, että minkälaisen haasteen edessä mä joka tammikuu olen, kun mun pitäisi opettaa niille liiketoimintalogiikkaa jollain tavalla, että kaikki saa jotakin, kun siellä on vielä ne kauppakorkeakouluopiskelijat, jotka saattaa olla aika pitkällä tässä ajattelussa. Ja mä aloitin tätä opettaa noin 10 vuotta sitten, 2015 muistaakseni, ja mulla on aika paljon hyviä tarinoita siitä, että mikä kaikki voi mennä pieleen tämmöisessä ympäristössä. Mutta tässä vuosien saatossa on sitten tullut kyllä, kiitos Aallon, myös ihan upeita kokemuksia siitä, että mitä voi tapahtua, kun sä yhdistät arkkitehtuuriosaamisen, vaikka kemian tekniikan osaamisen ja liiketoimintamallien suunnitteluosaamisen yhteen, että sieltä voi tulla todella hienoja oivalluksia, ja useinhan siinä sitten silleen käy, että opettaja itsekin oppii jotakin ja innostuu jostakin. Että IDPM kyllä siinä mielessä hieno ohjelma, että se haastaa myös tätä opettajaa aika paljon miettimään, että mikä tässä liiketoiminnassa nyt sitten onkaan se kaikista oleellisin asia opettaa kaikille. Joo, ja nämähän on myös sellaisia ohjelmia molemmat, joissa niin kuin opiskelijat antaa tyypillisesti aika hyviä palautteita, että opiskelijat tykkää näistä ohjelmista ja näihin on hakijoita ihan tyypillisesti ihan mukavasti. Sitten meillä on vielä viimeisenä, me ollaan kauppakorkea mukana tässä niin kuin SEMSissä ja meidän laitos on siinä ainakin aika isosti edustettu, mutta ei olla ainut laitos todellakaan, joka tässä on. SEMS on tämmöinen niin kuin Euroopan laajuinen ohjelma, johon osallistuu 33 johtavaa kauppakorkeakoulua täältä meidän mantereeltamme ja sitten siinä on mukana vielä tosiaan yli 80 erilaista yritystä ja järjestöä partnereina. Mä itse opetan tässä ohjelmassa sellaista, mä oon nyt pari vuotta vetänyt niiden tällaisia niin kuin capstone-projekteja, eli tämmöinen iso projekti, minkä ne tekee sen SEMSin lopuksi. Ja mä oon nyt 2 kertaa vetänyt koneille erityyppisistä aiheista, strategiaan liittyen, kestävyyteen liittyen, kestävään liiketoimintaan liittyen. Ja ihan huippuhyviä opiskelijoita. Tosi hieno nähdä, niin kuin, miten ne hyödyntää erilaisista just taustoista, kulttuurisista taustoista tulevia taitoja, ja niiden tiimi rakentuu sen projektin aikana. Ja kone on ollut ihan älyttömän tyytyväinen. Niin just viime vuonna esimerkiksi niin yksi meidän kurssilainen sai duunin saman tien koneelta sen jälkeen. Eli tällaisessa on niin kuin myös meidän ilomme olla mukana. Sitten muutama sana. Mä ajattelin, että käydään vähän jotain päivän polttavia aiheita läpi ja mitä johtamisen laitoksella tehdään asioiden suhteen. Ja kestävyyskriisi nyt on, voisi sanoa, kirjaimellisestikin polttavin aihe näistä niin kuin, päivän polttavista aiheista. Eli niin kuin, miten me yleensä sit lähestytään tätä kestävyydestä opettamista täällä, niin vähän siitä niin kuin muutama sana, että meillä on, tuossa näette kalvolla, on 4 tollasta ympyrää, jossa on vuosiluvut niiden yläpuolella. Eli siitä vähän näkee sitä, että miltä noin niin kuin tämänhetkisen tieteen perusteella ne näyttää näitä meidän planetaaristen rajojen ylittyminen. Eli näkee tavallaan jokaisen vuoden kohdalla ne ollaan enemmän rajoja ylitetty ja yhä enemmän. Että ainut oikeastaan, missä on ollut ihan kohtalaisen hyvä tämä kehitys on ollut tuo otsonikerros, että se ei ole niin kuin karannut sen kummemmin käsistä, kun saatiin se silloin 80-luvulla sopparit sen suhteen aikaiseksi. Mutta tämä on tavallaan sitten se meidän lähtökohta, että me pyritään miettimään täällä meidän opetuksessa meidän opiskelijoiden kanssa, että millä tavalla voidaan järjestää sillä liiketoimintaa siten, että se pysyisi tuolla vihreällä alueella tuossa kuvassa, eli niin kuin kaikki meidän erilaiset asiat, kuten vaikka hiilidioksidipäästöt ja kemikaalivirrat, vaikka fosfori esimerkiksi, tai biodiversiteetin
kehityskulut ja tämän tyyppiset asiat, miten saataisiin pysymään ne tuolla vihreällä alueella. Niin se on se meidän lähtökohta tässä. Kuten näette, niin haaste on aika suuri. Me ei oikeastaan tiedetä vielä, miten me voitaisiin meidän tavallaan tämän nykyisen järjestelmän puitteissa näin tehdä, mutta me pyritään kuitenkin kehittämään näitä asioita. Ja tietenkin tosiasia on se, että kun me ei oikeasti tiedetä, minkälainen polku voisi johtaa sinne kestävään yhteiskuntaan, niin me toivotaan myös, että yritetään varustaa meidän opiskelijat sellaisella työkalupakilla, että ne pystyisi kehittämään myös sit keinoja, joilla tänne suuntaan päästäisiin. Eli me ei oleteta, että se olisi pelkästään meidän tutkijoiden harteilla nämä asiat. Ja nämä on semmoisia, tässä on niin kuin muutamia pääteemoja tosiaan, jotka on semmoisia, mistä on tullut niin kuin firmoista meille esimerkiksi niin kuin ihan pyyntöjä, että tavallaan tämmöisiä asioita vaikka meidän liikkeen johdon koulutukselle, tähän executive educationiin ja muuta, että vaikka niin kuin peruskäsitteistyöterminologia on yksi semmoinen niin kuin tosi itsestäänselvältä kuulostava, mutta monet firmat on halunnut tämän tyyppisiä koulutuksia esimerkiksi. Näitä me tehdään meidän opiskelijoillekin, että me tavallaan pystyttäisiin kaikki puhumaan suurin piirtein samaa kieltä samoista asioista, niin ei mene hirveän paljon aikaa kommunikointiin ja on helpompi niin kuin rakentaa yhteisiä suuntia ja näin poispäin. Ja sitten totta kai me mietitään täällä paljon strategisia aspekteja, eli yhtäältä on kaiken näköisiä lainsäädännöllisiä kehityskulkuja, mitkä sitten vaikuttaa paljon siihen, että miten ne askelmerkit kannattaa piirtää tulevaisuuden suhteen. Ei pelkästään sen takia, että tulee regulaatiota, vaan sieltä aukeaa myös kaikenlaisia erilaisia liiketoimintamahdollisuuksia. Jos me ajatellaan esimerkiksi vaikka jotain metsien tai suomaastojen ennallistamista, niin se on usein firmat, jotka tekee sitä hommaa eri puolilla maailmaa. Et sinne aukeaa tämmöisiä uuden tyyppisiä liiketoimintakenttiä tai kasvaa tietynlaisia kenttiä ja muuta sellaista, ihan energiantuotannosta ja kaikkea tällaista vastaavaa. Et pyritään vähän miettimään niitä ja sitä kautta myös tämä niinku erilaiset innovaatiot, joiden kautta pystyttäisiin sitten liiketoiminnallisesti ratkomaan näitä tämmöisiä kestävyysongelmia, mitä on paikallisesti tai sitten globaalisti. Ja lainsäädännöstä pikkasen puhuttiinkin jo. Ja sitten tämmöinen tärkeä teema, joka hyödyntää kaikenlaista liiketoimintaa, mutta joka nyt erityisesti liittyy tähän kestävyyskuvioihin. Tällä hetkellä on verkostojen ja sidosryhmien hallinta, eli yksi iso teemahan on kiertotalous, ja kiertotalouteen liittyy olennaisesti, jotta sen saa toimimaan se, että pystytään tekemään yhteistyötä erilaisten sidosryhmien kanssa. Että siellä pitää olla koko toimitusketju esimerkiksi mukana tarkasti siinä, että miten saadaan tehtyä asiat sillä tavalla, että ne vastaa esimerkiksi lainsäädännöllisten vaatimusten suhteen ja näin poispäin. Niin tämä on asia, joka totta kai sitten tämmöiset, kun aletaan miettimään, että miten saadaan toimitusketjut kestäviksi, niin se sivutuotteena sitten parantaa niitä suhteet sinne toimitusketjuihin muutenkin ja kumppaneihin siellä laskee sitten transaktiokustannuksia sitä kautta. Eli tämän tyyppisiä asioita käydään läpi. Kiertotaloudesta pikkasen puhuinkin tuossa jo. Sitten me yritetään opettaa täällä tämmöistä niin kuin systeemiajattelua, eli mietitään sitä yrityksen positiota liiketoimintakentällä. Tämä on itsestään selvää, mutta sitten myös niin kuin laajemmin yhteiskunnan jäsenenä ja minkälaisia erilaisia seurauksia välillä, ehkä seurauksia, joita ei ole tarkoitettu tai ajateltu, niin pyritään vähän niin kuin auttamaan meidän opiskelijoita miettimään vähän laajempaa skaalaa, erityyppisiä seurauksia, mitä liiketoiminnalla voi olla. Ja sitten on tämä, mikä liittyy tämän hetken näihin regulaatiohaasteisiinkin vaikka EU-tasolla, kun on nämä CSRD ja CSDD ja muut. Pitkän aikavälin tavoitteiden sovittaminen lyhyen aikavälin vaateisiin. Eli totta kai me kaikki tiedetään, että yrityksillä on hyvin vahvasti institutionalisoituneet raportointivelvoitteet, vaikka jos on pörssilistattu firma ja muuta vastaavaa, se on kvartaalitaloutta. Nämä kestävyyskuviot, jos mietitään vaikka biodiversiteetin kehittymistä tai päästöjen kehittymistä yli ajan, niin siinä puhutaan tosi pitkistä aikaväleistä yleensä, niin sitten kuinka saadaan tavallaan nämä niin kuin vaikka 2035 tai 2050 asetetut tavoitteet, niin miten ne saataisiin jotenkin sovitettua näihin lyhyemmän aikavälin tavoitteisiin. Tämä on yksi isoimmista haasteista, mikä firmoilla on, ja sitten tämä me pyritään myös meidän opetuksessa ottamaan huomioon. Niin, ja sitten jos meet vielä silloin, kun kävin näitä keskusteluja esimerkiksi tästä meidän uudesta kandiohjelmasta eri yritysten kanssa, että mitä meidän pitäisi opettaa, niin tämä oli tavallaan se ajatus, mitä mä ajattelin, että siellä voisi olla esimerkiksi, mutta niiden keskustelujen kautta tuli mun mielestä hirveän vahvana se, että esimerkiksi tämmöinen liiketoiminnan etiikka tai johtajan moraali on tosi tärkeitä asioita loppujen lopuksi silloin, kun niitä päätöksiä tehdään, että tiedetään, että millä perusteella mikäkin päätös tehdään. Ja sitten toinen asia oli tuo lainsäädännön
kehityskulut, niin se on yksi asia tietää, että minkälaista lainsäädäntöä meillä on ohjaamassa, mutta toinen osaaminen on se, että sun pitää ymmärtää, miten niitä lakeja kehitetään, eli millä tavalla ne sieltä tulee, mikä se prosessi siellä taustalla on, esimerkiksi EU-tasolla, että meillä tulee joku Green Claims-direktiivi ja sitten meillä tulee yhtäkkiä Omnibus-direktiivi ja niin edelleen, niin se, että ne tulee yllättäen, ei välttämättä olekaan sitten niin kauhean yllättävää, jos tietää, että mitä siellä kulisseissa tapahtuu, eli millä tavalla se prosessi toimii. Ja nämä on nimenomaan niitä asioita, mitä me pyritään heti kandivaiheessa sitten jatkossa ja jo nyt tietenkin opettamaan, että on sellaista kriittistä ajattelua siellä taustalla ja hyvin niin kuin perustaitoja esimerkiksi argumentaation suhteen. Ja että pureudutaan sinne ytimeen, ei vaan pelkästään niihin semmoisiin lainsäädännöllisiin asioihin niin kuin raportointiin, mikä on vaan pakko tehdä. Eli mietitään sitä liiketoiminnallista hyötyä näiden asioiden taustalla. Juuri näin. Sitten onkin, miksi tämä on Joo, jatkat tuosta samasta aiheesta vielä. Joo, eli miten nämä meidän ohjelmat sitten valmistaa meidän opiskelijoita toivottavasti hyvin tulevaisuuden työelämään. Eli mikä siellä työelämässä sitten niin kuin muuttuu, että eikö me voitaisiin opettaa niitä samoja asioita niin kuin aina ennenkin, niin ei voida. Eli työelämä muuttuu koko ajan, eli myös akateeminen opetus muuttuu koko ajan. Yksi iso asia on tietenkin tekoälykehitys ja sitten sen käytön yleistyminen organisaatioissa. Eli yritykset ottaa kauhean kovaa vauhtia tekoälyä käyttöön, meidän opiskelijat ottaa tekoälyä käyttöön kauheata vauhtia, joka tarkoittaa, että meidän pitää muuttaa myös meidän opettamista. Siinä, missä me ollaan ennen voitu antaa ihan helposti kotitentti opiskelijoille luottaa siihen, että todennäköisesti he itse lukee ne asiat ja kirjoittaa ne asiat, niin me ei enää voidakaan. Ja tämä kehitys on itse asiassa aika nopea. Et jos mulla on tietynlainen lähestyminen tekoälyn käyttöön, sanotaan tänä vuonna, niin ensi vuonna se voi olla jotain ihan muuta. Eli myös meidän työ muuttuu aika vauhdilla tekoälyn takia. Sitten on semmoisia erilaisia huolia, mitä tähän tekoälykehitykseen liittyy ja erityisesti niin kuin opiskelijoiden osaamiseen. Että mitä tapahtuu luovalle ajattelulle? Ulkoistetaanko me luovuus sinne tekoälylle? Pyydetäänkö me sitä tekemään tiettyjä asioita? Pystyykö ihmiset enää itse tekemään niitä asioita? Sitten toinen on tämmöinen niin kuin kriittinen ajattelu. Että millä tavalla me pystytään varmistamaan nimenomaan se, että opiskelijat pystyy tämmöiseen kyseenalaistavaan kriittiseen ajatteluun silloin, kun esimerkiksi tekoälytyökalu rupeaa hallusinoimaan meille, eli tuottaa jotakin puppua, niin miten me pystytään lukemaan, että onko tämä puppua vai onko tämä totta. Ja tämä vaikeutuu koko ajan. Kun tekoäly kehittyy koko ajan, niin myös se tunnistaminen vaikeutuu koko ajan. Eli onko vaikka esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, onko se joku botin teksti, mikä sieltä tulee, vai onko siellä oikea ihminen. Ja tämä asettaa haasteita myös meille johtamisen opetuksessa ja myös varmasti siellä organisaatioissa. No sitten tärkeä asia, minkä takia Aaltokin on syntynyt, on nämä poikkitieteelliset osaamistarpeet. Eli kun meillä on tämmöisiä valtavia kriisejä, niin ne ei yleensä selviä sillä, että yksi tieteenala miettii tätä kriisiä, vaan me tarvitaan aika monialaista osaamista. Eli se pitää ymmärtää se kriisi hyvin laajasti ja ottaa huomioon eri sidosryhmien tarpeita. Eli tarvitaan tämmöistä systeemistä ymmärrystä. Huomenna esimerkiksi menen tuonne meidän MBA-ohjelmaan opettamaan systeemisen muutoksen johtamista. Tosi tärkeä teema kaikissa kriisijohtamisessa myös. Ja sitten tämmöinen niin kuin muutosjohtaminen yleisemmin, ei vaan systeemisesti, vaan mitä siellä organisaation sisällä tapahtuu silloin, kun lähdetään tekemään jotain muutoksia. Eli miten me huomioidaan vaikkapa ihmisten tunteet, pelot, kaikki ennakoiminen, mitä siellä tapahtuu tämmöisissä vaikeissa muutostilanteissa. Muutos voi olla tietenkin uhka, mutta se voi olla myös mahdollisuus, että miten me varmistetaan, että nämä kaksi puolta toteutuu organisaatioissa. Ja sitten työelämä muuttuu. Meillä oli pandemia ja sen takia siirryttiin pitkälti etätyöhön. No, me ei olla ehkä palattu siihen vanhaan vieläkään. Ja sitten on ehkä syytä kysyä, että onko tarvekaan. Eli tämmöisiä kysymyksiä nousee koko ajan esiin, että pitäisikö meidän pakottaa ihmiset takaisin työpaikoille
mitä se tarkoittaa johtamiselle, mitä tapahtuu luovuudelle, jos kaikki on kotona eikä käy koskaan työpaikalla, miten me varmistetaan se, että ihmiset tulee sen samaan aikaan, pitääkö meidän varmistaa. Se on kauheasti sellaisia johtamiseen liittyviä kysymyksiä, miten sä etäjohdat, miten sä olet saatavilla silloin, kun joku alainen sua tarvitsee, miten sä varmistat sen, että ne huolet vaikka muutoksiin liittyen tulee myös esiin silloin, kun ihminen tekee etätyötä. Et tosi tärkeitä kysymyksiä. Ja sitten ei ehkä vähäisempänä se, että koska ne ihmiset tekee etätyötä ja tietotyö erityisesti on tämmöistä niinku joustavaa, niin siellä korostuu tämmöisen itsensä johtamisen, itseohjautuvuuden asiat. Eli miten sä varmistat sen, että sä pystyt tehokkaasti toimimaan erilaisissa ympäristöissä. Ja tähän liittyen tutkimusta meilläkin on meneillään. Muistan tämän ajan, kun puhuttiin paljon johtajien kanssa esimerkiksi siitä, että minkälaisia rutiineja kehitetään siihen, että pystyy aloittaa sen työn kotona. Ja sieltä löytyi aika mielenkiintoisiakin asioita, että joku käveli kortterin ympäri joka aamu ihan vaan sen takia, että menee siihen työmoodiin. Että erilaisia tapoja ja näitä me täällä muun muassa sitten tutkitaan. Mä voisin vielä nopeasti tuosta sanoa, että nämä on tosiaan sellaisia teemoja, mitä me käydään ihan meidän johtamisen perusteiden kurssilla läpi. Et monelle meidän kauppakorkea-opiskelijalle johtamisen perusteet on se ainut kurssi, mitä näistä johtamisesta käydään. Niin me pyritään, niin kuin, että mä oon opettanut sitä nyt itse tässä parisen vuotta, niin mä esimerkiksi kysyn niiltä opiskelijoilta heti alkuun, kun mä yritän motivoida niitä, että ne käyttäisi tekoälyä niin kuin oikein, eikä sillä tavalla, että antaa tekoälyä tehdä kaikki heidän puolestaan. Että heidän niin kuin tavoitteena pitäisi olla opintojen jälkeen se, että miten he erottuu siitä henkilöstä, koska kuka tahansa osaa kohta käyttää tekoälyä sillä tavalla, että ne pystyy hoitamaan kaikki ne perusasiat, niin miten sitten nämä opiskelijat meinaa erottua näistä henkilöistä, jotka antaa tekoälyn tehdä kaiken, niin se tuntuu ainakin jonkin verran motivoivaa, ja totta kai me pyritään sen tyyppistä opetusta sitten myös toteuttaa, joka siinä auttaa. Se me käydään myös läpi näitä systeemiajattelun perusteet itse asiassa niin kuin meidän johtamisen perusteissa, ja samoin sitten paljon, tai jonkin verrankin on tähän niin kuin työelämän muutokseen liittyviä asioita, ja etätyöhallintaa ja itsensä johtamista sit sitä kautta, ja niin kuin tämän tyyppisiä teemoja. Heti alusta lähtien mukana. Joo. No, jos on meidän opetus monipuolista, niin on kyllä meidän tutkimuskin. Et meillä on hyvin monipuolinen tutkimuskattaus. Eli koska meidän laitos on niin iso, niin me ollaan organisoitu niin, että meillä on tämmöisiä erillisiä yksikköjä laitoksen sisällä. Ja niitä on 4: organisaatiot ja johtaminen 1, sitten on yrittäjyys on 1, kansainvälinen liiketoiminta 3 ja sitten organisaatioviestintä vielä siellä. Ja toi organisaatiot ja johtaminen on se yksikkö, mistä me Jukan kanssa ollaan, ja se on meidän isoin yksikkö. Ja sanoisin, että siellä on tutkimusaiheetkin aika laajat johtuen tästä. Meillä on laitoksella henkilökuntaa vähän reilu 100, professoreja, tenure track professoreja noin 25 suunnilleen. Eli puhutaan aika isosta määrästä tutkijoita. Loppujen lopuksi ei ihme, että siellä on vähän diversiteettiä. No, mitä me tutkitaan organisaatiot ja johtamisen yksikössä, niin esimerkiksi tätä mun lempiaihetta luovuutta. Sitten myös näitä niin kuin uusia organisoitumisen tapoja, postbyrokraattisia tapoja. Kestävyyssiirtymä on hyvin vahvasti siellä, tekoäly, mikä on tullutkin tässä esiin. Ja sitten uteliaisuutta muun muassa, miten sitä voidaan ruokkia organisaatioissa. Sitten on paljon oikeudenmukaisuuden teemoja, eli miten me varmistetaan tämä eettinen johtaminen. Ja sitten meillä on tämmöisiä, sanotaan ehkä radikaalimpia avauksia myös, että miten me pystyttäisiin organisoitumaan sen jälkeen, kun ihminen ei olekaan enää kontrollissa, vaan että me huomioitaisiin kaikki ympäristö ja eläimet ja niin edelleen organisoitumisessa. Eli puhutaan tämmöistä posthumanistisesta tavasta organisoitua. Tämän lisäksi esimerkiksi mä olen kollegoiden kanssa laitoksella tutkinut äitien urakehitystä, eli mitä tapahtuu äideille ja äitien urille silloin, kun he jää äitiysvapaalle, ja enemmänkin sitä, että mitä tapahtuu sitten, kun he palaa. Eli meillä on hyvin laajoja, sanoisin hyvin laajoja ja vastuullisia aiheita jo nyt meidän yksikössä, mitä me tutkitaan. No, sitten meillä on yrittäjyyden yksikkö, ja siellä käydään läpi semmoisia teemoja tutkimuksessa esimerkiksi, että mitä on yhteiskunnallinen yrittäjyys, mitä on sellainen jokapäiväinen yrittäjyys, pienyrittäjyys,
millä tavalla yrittäjät jaksaa, eli meillähän on kauheita haasteita sen suhteen, että yrittäjät tuppaa palamaan loppuun. Osittain siksi, että he ovat hirveän innostuneita tästä yrittäjyydestä, eli miten me voitaisiin ehkäistä tämmöistä kehitystä. Millä tavalla talous kehittyy ja minkälaisia verkostoja yrittäjät tarvitsevat. Tämä on tärkeä aspekti erityisesti yrittäjyydestä. Aaltohan on hieno paikka siinä mielessä, eilen puhuttiin tästä, että täällä on kauhean elävä tämmöinen yrittäjäekosysteemi. Eli opintojen aikana on loistava mahdollisuus luoda niitä tärkeitä kontakteja eri aloille. No sitten on jos mä voisin vielä nopeasti, niin se on välistä uravaihe siirtymä, mikä oli mun mielestä niin sillä tavalla tärkeää, että se on musta ihan niin olennainen asia Suomessakin, että ihmiset saattaa olla myös yrittäjiä eri vaiheissa uraa, että monethan esimerkiksi ryhtyy suht loppuvaiheessa uraa yrittäjäksi vaikka asiantuntijuuden tai jonkun tämmöisen kautta. Ja sitten toisaalta kun meillä esimerkiksi tällä hetkellä korkea työttömyys ja muuta, niin sitten niin tämän tyyppisiä halki elämän suhtautumisia yrittäjyyteen ja miten siinä pärjätään ja muuta vastaavaa, niin sitä meillä on myös tutkittu jonkin verran. Joo, ja maailma on silleen muuttunut, että ehkä joskus aikoja sitten ajateltiin, että mennään siihen yhteen yritykseen töihin ja tehdään siellä pitkä ja ehkä vaikuttava ura, mutta nykyään ihmisillä saattaa olla monta uraa samaan aikaan tai se ura saattaa yhtäkkiä muuttua, yrittäjästä voikin tulla jotain muuta ja niin edelleen, ja nämä siirtymät on aina semmoisia aika mielenkiintoisia tutkimuskohteita, ainakin mun mielestä. Mun faija oli keskolla 40 vuotta töissä, mutta sanotaan, että mä oon aika vanha gubbe kyllä, jos mä mennään 40 vuotta täällä Aallossa olla. Katsotaan nyt, miten eläkeikien käy. Mutta. Joo. Ja sitten on kansainvälinen liiketoiminta, jossa tutkitaan, niin kuin käytiin jo läpi tämmöisiä perusteemoja kansainvälistymisestä, että millä tavalla mennään ulkomaille. Arvoketjuja, minkälaisia arvoketjuja on olemassa, arvoketjujen kestävyyttä, monikulttuurisuus, diversiteetti, mitä se tuo organisaatioon silloin, kun meillä on hirveän monikulttuurinen organisaatio. Mitä erilaiset lokaatiot, mitä se tarkoittaa, jos meille tulee uusi lokaatio, miten me varmistetaan sujuva yhteistyö eri lokaatioiden välissä. Ja mitä se tarkoittaa, kun meillä on esimerkiksi etätyötä ja globaali tiimi, jolloin kaikki tekee töitä vähän niin kuin eri aikasektorilla, eri tahdissa. Niin miten me pystytään johtamaan sellaista organisaatiota aikavyöhykkeillä. Ja sitten meillä on aika tärkeä organisaatioviestinnän yksikkö, joka tutkii tämmöistä niin kuin lähiesimiestyötä, esimerkiksi yritysviestintää, siihen liittyviä asioita, mutta myös vastuullisuusteemoja, kuten esimerkiksi palkkatasa-arvoa ja siitä viestimistä. Eli tämmöisissä yksiköissä, ja nämä on tosiaan vain esimerkkejä siitä tutkimuksessa, mitä meillä tehdään tosi monipuolista tutkimusta ja vaikuttavaa tutkimusta, sanoisin. No sitten muutama esimerkkiprojekti, mitkä meillä on, eli tämmöisiä niin kuin rahoitettuja projekteja, nämä vaihtelee koko ajan riippuen siitä, että mitä meillä on milloinkin käynnissä, mutta ajateltiin, että annetaan muutama konkreettinen pieni tämmöinen niin kuin teisteri, että mitä erilaisia tämmöisiä pitkiä isoja projekteja meillä on viime aikoina ollut, että tietenkin nämä on niin kuin, mä esittelen tässä muiden tutkimuksia ja yritän niin kuin parhaani, että en niin kuin ihan täysin väärää todistusta anna tässä, mutta nämä on niin kuin monimutkaisia isoja progiksia, mutta yksi tämmöinen esimerkki, mikä mun mielestä on mielenkiintoinen, on hiljattain päättynyt Nina Granqvistin johtama Suomen Akatemian rahoitteinen kvanttitietokonekentän tutkimusprojekti, eli tässä ei ole ollut tarkoitus kehittää uutta teknologiaa sinne kvanttitietokoneiden kentälle, vaan Nina Granqvist ja kumppanit on nimenomaan pyrkinyt seuraamaan, että miten tämä syntyy, tämä koko kvanttitietokoneiden kenttä, että mitä siinä tapahtuu, kun tämmöinen uusi teknologinen kenttä syntyy, että Niina on aikaisemmin tutkinut nanoteknologiakenttää ja sitten mielenkiinto siirtynyt nyt sitten näihin niin kvanttihommiin, viimeisimmässä isossa projektissa, että vähän tämmöisiä kysymyksiä, kuten että mikä on esimerkiksi oikea aika investoida tämmöisiin kvanttitietokoneisiin, kun on hirveä määrä epävarmuutta siitä, että niin kuin minkälainen, tuleeko siitä suuri kenttä, jos tulee, milloin, kuinka tärkeä palanen siitä tulee meidän tämmöisissä yhteiskunnallisissa teknologiakehityskuluissa ja niin kuin muuta vastaavaa, niin tämän tyyppisiä. Sitten on yksi tämmöinen keskeinen kohde ollut siinä tämä niin kuin markkinoiden synty ja epärealistiset odotukset, eli katsonut vähän sitä niin kuin hypekäyrää, että kuinka se hype on muodostunut, eli tämmöiset niin kuin korkeat odotukset, jotka ei välttämättä ainakaan just siinä hetkessä vastaa näitä lyhyen tähtäimen odotuksia, niin tätä on jonkin verran sit tutkittu tässä, ja
sitten yleisesti ottaen käsityksiä kentän sisällä, että mikä on hyvä kvanttitietokone, että se on muuttunut jatkuvasti käsitys tavallaan siitä, että minkälaisia tietokoneita halutaan kehittää ja minkälaisia liiketoimintoja sitten siihen liittyy ja minkälaisia tarpeita nämä tämmöiset koneet pystyy täyttämään, mitä tarpeita me halutaan niillä käyttää, koska muunlaiset teknologiat saattaa myös pystyä vastaamaan osaan semmoisista asioista, mitä kvanttitietokoneella saa aikaan. Niin tämän tyyppisiä kysymyksiä siinä. Ja sitten toisaalta se, että kun kvanttitietokone ei ole semmoinen asia, mitä en mä osaa tästä selittää arkijärjellä, että miten se niin kuin kvanttitietokone toimii ja miten tämä kvanttiteknologia tietokoneessa on merkittävää, niin ja tämä on niin tietenkin sitten paljon tärkeämpi kysymys niille, jotka työskentelevät tämän aiheen parissa, mutta aivan yhtä haastavaa, että kuinka pystyy näitä asioita selittämään muille, niin tämä on ollut yksi keskiössä oleva asia tässä Niinan projektissa. Sitten meillä on pari tämmöistä kestävän liiketoiminnan projektia. Meillä on palkittu kestävän liiketoiminnan professori Minna Halme on erittäin paljon kerännyt kaikenlaisia isoja tutkimusprojektirahoituksia erinäisten kestävyyskysymysten, kestävän liiketoiminnan kysymysten ympärillä. Yksi näistä projekteista on ollut tämmöinen Phoenix, jossa keskiössä on ollut, se on päättynyt just ihan hiljan, keskiössä on ollut tämmöisten niin kuin kestävien tekstiilijärjestelmien luonti. Eli siinä on ollut niin kuin lähtökohtana se, että pikamuoti on monella tavalla aika ongelmallinen asia yhteiskunnassa. Tässä näkyy tämmöisiä muutamia avainlukuja, kuten niin kuin 4% globaalista makeaveden käytöstä menee pikamuotiteollisuuteen, 20% globaalista jäteveden tuotannosta liittyy pikamuodin kenttään. Tämä kenttä tuottaa 10% globaaleista hiilidioksidipäästöistä, eli huomattavan enemmän kuin esimerkiksi lentäminen tai tämmöiset asiat. Mikromuovihan on semmoinen asia, että me jokainen keskimäärin syödään noin niin kuin luottokortin verran mikromuovia joka viikko. Ja me ei tiedetä varsinaisesti sen kaikkia seurauksia, mitä sille voi olla, tutkitaan jatkuvasti hirveän paljon. Mikromuovista noin 1/3 tulee tekstiileistä, eli jos on polyesteriä, nailonia vaatteissa, osa näistä on tosi kivoja kuoseja vaikka urheiluvaatteille, sen kun laittaa pesukoneeseen, niin siitä lähtee joka kerta mikromuovia hirveän paljon. Käytännön vinkki, löytyy tämmöisiä pesupusseja, joilla jos laittaa ne mikrokuituvaatteet sinne, niin niistä ei lähde silloin vedenkiertoon tätä mikromuovia. Ja sitten tosiaan vielä 16% globaaleista hyönteismyrkkypäästöistä tulee puuvillan viljelystä, eli tämmöisiä niin kuin tosi isoja haittoja. Totta kai sitten kuvista näkee, minkä näköistä siellä saattaa olla siellä tehtaassa, jossa niitä vaatteita tehdään. Siinä näkyy tuo romahtanut Rana Plazan tehdas, jos kuoli ainakin yli 1000, ellei peräti yli 2000 työntekijää silloin aikoinaan, 10 vuotta sitten muistaakseni. Niin nämä oli vähän niin kuin motivaationa tämän projektin aloittamiseen. Ja valtava iso projekti, tosiaan 30 tutkijaa mukana, 4,5 miljoonaa rahoitusta. Ja katsottiin muun muassa erilaisia materiaalikehityksiä, eli yksi tutkimuksen kohde on ollut, että kuinka tavallaan täällä aallossa vaikka tutkitaan. Tuolla on semmoinen Ion Cell, tuossa näkyy tuossa yhdessä kuvassa vasemmalla puolella. Ion Cell-kuidun kehittämistä on tutkittu osana tuota projektia, eli miten sitä kehitystyötä tehdään ja miten siinä niin kuin tehdään yhteistyötä erilaisten kumppaneiden kanssa ja miten saadaan niin kuin uusia materiaaleja luotua tämmöisen niin kuin olosuhteissa, jossa ei ole hirveän paljon raaka-ainetta käytettävissä välttämättä ja näin poispäin. Ja sitten on katsottu paljon digitaalisia innovaatioita, eli kuinka pystytään niin kuin keräämään ja kuljettamaan dataa liittyen niin kuin vaatetuotantoprosesseihin ja mitä kaikkea aineita näissä vaatteissa on ja miten se toimii, se kierrätysprosessit ja vastaavat. Ja sitten siihen liittyen sitten myös uudenlaisia strategioita niin kuin materiaalien tuotantoihin ja näiden tuotantoketjujen järjestämiseen ja tämän tyyppiseen juttuun, joka liittyy sitten tähän kiertotalouteen myös. Ja sitten myös tutkittu niin kuin just näitä asioita, mitä kaikkea impakteja sitten tällä niin kuin tekstiilikentällä niin kuin ympäristöön on. Ja kuten sanoin, niin 30 tutkijaa ja tosi monesta eri kentästä on liiketoiminta- tai liikkeenjohdon tutkijoita ja on designereita ja on ihan niin kuin tämmöisiä lakitieteilijöitä ja muuta vastaavaa. Eli on aika iso porukka ja tästä näkyy vielä pikkasen, että
kuinka iso konsortio tässä on tosiaan ollut kyseessä, että siinä on kotimaisia yliopistoja jo vajaa kymmenkunta siinä ja kansainvälisiä yliopistoja on sitten ja erilaisia tutkimuskumppaneita vaikka kuinka monta ja isoja paljon kotimaisia firmoja kuten vaikka Fortumia ja Haltia, Tokmanni, Finlayson, mutta sitten mukana on myös vaikka Inditex, joka on Zaran omistaja eli myös kansainvälisiä kumppaneita. Niin tässä on niin kuin yksi tämmöinen meidän iso kestävyysprojekti, mikä meillä on ollut ja sitten mä ajattelin toisenkin ottaa nyt Minna Halmeen näitä projekteja just alkanut Fortran hyvin, eli Forest Transition hyvin, ja siis näistä molemmista muuten löytyy, jos etsii täällä Phoenix, tuolla lukee Phoenix, jos etsii Googlesta, niin löytyy nettisivu, jos löytyy paljon lisää tietoa tästä projektista. Sama juttu, jos etsii Fortran Aalto hakusanoilla, niin löytyy nettisivut tälle Fortran-projektille, josta löytyy huomattavan paljon enemmän sitten tietoa, eli tässä on kyse hyvin paljon suomalaisesta metsäsektorista, että kuinka pystyttäisiin hoitamaan kestävyyssiirtymä sillä tavalla, että nämä meidän metsäsektorin yritykset pääsisivät vähän niin kuin uudenlaiseen kukoistukseen, löytäisi uudenlaisia yhtäältä liiketoiminnan muotoja, mutta toisaalta sitten hoitamaan niitä metsiä sillä tavalla, että saataisiin tämä niin kuin hiilidioksidinielujen ja päästöjen tasapaino vähän parempaan kuntoon, niin mitä kaikkea siellä tarvitsisi tehdä. Eli täällä on paljon erilaista niin kuin vuorovaikutusta tutkitaan sekä niin kuin metsäsektorin että tutkijoiden, että aktivistien, että kansalaisten välillä ja sitten tutkimussektorin välillä tietysti niin kuin myös tutkitaan paljon, että mitä siellä yrityssektorilla tällä hetkellä tehdään, eli pyritään myös luomaan vähän niin kuin tietopankkia siihen, että mitä kaikkea siellä nyt käytännössä tehdään. Esimerkiksi millä tavalla nämä metsäsektorin firmat pyrkii tämmöiseen vaikka uusintavaan metsien käyttöön, eli että saataisiin mahdollisimman tehokkaasti niin kuin luotua tämmöisiä korkeamman biodiversiteetin ympäristöjä sillä tavalla, että kuitenkin metsäsektori pysyy elinvoimaisena. Ja sitten erilaisia kaikkea hallintaratkaisuja tosiaan tähän kestävyysmurrokseen, kun tulee uutta lainsäädäntöä ja uudenlaisia tavoitteita ja sitten miten päästään niin kuin näistä asioista eteenpäin. Pyritään vähän miettimään tai pyritään selvittämään sitä, että mitkä on ne käytännön rajat, joiden puitteissa on pakko joita on pakko noudattaa, jos halutaan kestävästi tehdä tätä niin kuin metsäsektoritoimintaa. Ja sitten tosiaan niin pyritään ensinnäkin luomaan linkkejä eri toimijoiden välillä, mutta sitten myös niin kuin tutkimaan vähän, että mikä esimerkiksi on vaikka tutkimustiedon vaikutus ja miten sitä saadaan hyödynnettyä mahdollisimman hyvin metsäsektorin toiminnassa. Niin tämän tyyppisiä kuvioita tähän Fortran-projektiin liittyen. Tämä on tosiaan lähtenyt just vasta käyntiin, että tästä saadaan tuloksia sitten enimmäkseen niin kuin vasta varmaan parin vuoden kuluttua. Eli siinä oli nyt nämä meidän tämmöinen laaja kattaus. Laaja, mutta yritettiin olla mahdollisimman nopeat samalla. Saatiin kuitenkin menemään joku varmaan 50 minuuttia tähän näin. Että kiitoksia kuuntelusta. Me otetaan nyt kysymyksiä vastaan sitten. Siellä on kysymys ja mikrofoni tuodaan aina jostain päin ainakin ensin, niin sitten kuulee noin netissä olevat ihmiset. Ja Daniel Tuori CBR:ltä. Kiitos hyvin monipuolisesta katsauksesta. Tämä oli ei ihme, että johtamisen laitos, jos se nyt on oikea termi, niin on se isoin, koska näin paljon kaikkea tehdä. Erityisesti nuo viimeiset niin kuin esimerkittävät asiat oli semmoisia, että maallikkokin pääsi hyvin kartalle, mitä kaikkea hyötyä näistä saattaa olla. Semmoinen kysymys. Ilokseni panin merkille että myöskin etätyö ja siinä mielessä työelämän muuttuminen oli yksi kohde, mitä katsotaan. Itse kun on kiinteistöalalla, niin tämä tietysti itsekkäistäkin syistä mietityttää, että mihin tullaanko toimistoja tarvitsemaan, kuinka paljon jatkossa ja mitä muuta. Tässähän on niin kuin kaksi aihepiiriä, että tekeekö tämä hyvää organisaatiolle ja ihmisille, että ihmiset on niin etäällä. Se on niin kuin tällainen ehkä terveydellinen, jossa en ymmärrä ollenkaan riittävästi, arvelen vaan. Mutta se, mitä myöskin näkee, että kiinteistöt on väärissä paikoissa, joka on kansallisomaisuudelle aika hyytävää, ja kiinteistöjä ei niin vaan vaihdeta, että laitetaankin tänne asuntoja. Missä se kysymys oli, saatatte ajatella? Lähinnä se, että kuinka paljon tätä niin kuin pöyhitään, ja voitteko hieman avata, että esimerkiksi niin kuin
etätyöjohtaminen, ja onko tämä semmoinen yksi pikkiriikkinen asia, vai näettekö kuinka isona sen? Siis mä voin omasta puolestani nyt ainakin sanoa, että meillä on esimerkiksi niin kuin Marjo-Riitta Diehl on yksi meidän tutkijoista, joka on katsonut jonkin verran näitä etätyöjuttuja, jonka kenttään niin kuin tämä erityisesti liittyy. Että kyllä meillä on, niin kuin se on, ja sitten meillä on itse asiassa meidän siis kansainvälisen liiketoiminnan porukassa on jonkin verran tyyppejä, jotka katsoo nimenomaan tätä. Että kyllä mä niin kuin sanoisin, että se on sellainen, niin kuin se ei ole ehkä meidän isoin alue, mutta kyllä se on sellainen niin kuin tosi solidi alue, mitä niin kuin meillä noista katsotuista jutuista. Ja sehän on kenttä, kuten tuossa tavallaan sanoitkin, että onko vaikka minkälaisia terveyshyötyjä tai haittoja kotona pysymisestä vs. sitten toimistolle menemisestä ja muusta, niin tämähän on niin kuin sellaista, että hirveän vaikea toistaiseksi ainakin niin kuin mitään yleistyksiä antaa, että jos me tutkitaan jotain puhelinmyyntiä, niin siellä on niin kuin erityyppiset tulokset kuin sitten taas jossain niin kuin hyvin tiimivetoisessa työssä sitten, missä saattaa tulla ehkä enemmän etuja siitä, että tullaan sinne niin kuin työpaikalle ja niin kuin näin poispäin. Että nämä nyt on ainakin sellaiset, mihin on niin kuin ihan mahdoton toistaiseksi antaa niin kuin varmoja vastauksia. Mutta on ehdottomasti aihe, joka on kyllä meillä niin kuin tapetilla. Mä sanoisin, että se on niin iso asia, että se poikkileikkaa aika monta muutakin juttua. Et siellähän on niinku kestävyyskysymyksiä esimerkiksi, että mitä tapahtuu, kun ihmiset liikkuu eri tavalla, millä tavalla ne liikkuu yksityisautoilla, ja onko meidän järjestelmä rakennettu niin, että sinne työpaikalle on helppo mennä, muuttuuko se jollain tavalla, jos ihmiset ei menekään, kun tulee vähemmän kysyntää vaikka jollekin reitelle. Siellä on niinku semmoisia kysymyksiä. Sitten siellä on johtamisen kannalta oikeudenmukaisuuden kysymyksiä. Onko oikein, että esihenkilöt saa esimerkiksi tehdä etätyötä, mutta sitten suorittavan työntekijät ei vaikka voi? Onko oikein, että kilpailevassa firmassa tehdään 3 päivää etätyötä, mutta meillä saa tehdä vain 1? Ja mitä se tarkoittaa tämmöisen niin kuin työvoiman kysynnän ja tarjonnan lain näkökulmasta? Mä sanoisin, että se on niin iso asia, että se ei todellakaan ole mikään pikkurikkinen asia, vaan se on niin iso asia, että sitä pitää katsoakin oikeastaan aika monesta näkökulmasta. Ja mikä meillä erityisesti Aallon kauppakorkeakoululla on aika hieno asia on se, että me ollaan aika lähellä itse asiassa yhden oven takana tuosta tekemisestä. Eli me voidaan esimerkiksi ottaa mukaan meidän tutkimukseen arkkitehtejä tai tilasuunnittelijoita ja niin edelleen, että tästä on kyllä paljon hyötyä, että me ollaan nyt samassa paikassa ja voidaan tehdä yhteistyötä ja ollaan opittu olemaan avoimia eri tieteen aloille. Ja meillähän myös niin kuin jonkin verran on tutkimusprojekteja ollut ajan myötä niin kuin, kuntaorganisaatioihin liittyen, ja sitten sieltä kautta voisi päästä tämän tyyppisiin kysymyksiin, että kaavoitus esimerkiksi ja tämmöiset niin kuin kiinteistöjen sijainnit, ja jos on ihan väärällä paikalla, niin kuin toimistorakennuksia on paljon paikoilla, jos ei nykyisin ole hirveästi kysyntää sinne, niin totta kai sä tiedät nämä asiat mua paremmin, mutta niin sitten, että okei, että tavallaan mitä voitaisiin tehdä näiden juttujen suhteen, niin näähän menee sinne kuntatason niin kuin puolelle, mutta me ollaan, organisaatiotutkimus on kenttänä hirveän laaja, että me katsotaan, niin kuin, meillä on väitöskirjan tekijöitä, jotka katsoo vaikka ministeriöiden toimintaa, ja sitten meillä on ollut paljonkin porukka, ketkä on katsonut kuntien toimintaa, esimerkiksi niin kuin Lahden toimintaa on katsottu, että nämä on kyllä tosiaan kysymyksiä, mitkä tosi monesta eri kulmasta niin saa huomiota kyllä. No, Anssi Vainiokin. Mä olisin ensin halunnut kiittää, että oli oikein valaiseva ja tyhjentävä esitys, ja olen iloinen, että nämä kestävyysteemat on korkealla aallossa ja varmaan kaikissa muissakin aineissa toivottavasti. Kuitenkin on sillä myös, että nämä niin kuin aika paljon teidän tutkimusalueet vaikutti olevan niin kuin liiketoiminnan sisältöalueita, samoin niin kuin ne opetuksen teemat, ja sitten taas nämä puiteasiat, jotka sitten kun ne nuoret tulee sinne työelämään, ne tarvitsevat niin kuin ikään kuin semmoista kovaa osaamista, niin mikä on niin kuin psykologian, sosiaalipsykologian, sosiologian ja tällaisten aineiden niin kuin rooli tänä päivänä tässä, että kun mä itse olen lanseerannut sellaista, että tämmöinen psykososiaalimatemaattinen osaaminen, niin mä palkkaan kaikki ne, jotka on siinä kovia.
Niin, valitettavasti meillä ei Aallossa näitä sosiaalitieteitä ole, niin kuin psykologia tai sosiologia tai filosofiakaan, mutta että mä sanoisin, että se on meillä niin kuin käytännön psykologia esimerkiksi organisaatiopsykologian muodossa, joka on kyllä tosi tärkeää, että millä tavalla se psykologia toimii silloin, kun ihmiset toimii siellä organisaation sisällä. Että totta kai me ollaan niin kuin vähän silleen ehkä rajoittuneita, että me mietitään aika paljon sitä liiketoimintaa toki, koska se ollaan kauppakorkeakoulun ytimessä, mutta se ei tarkoita sitä, että me ei mitenkään haluttaisi tehdä yhteistyötä näiden alojen kanssa. Että sanotaan tuossa meidän uudessa ohjelmassa, niin kuin vastuullisuuden ohjelmassa esimerkiksi, se on hirveän tärkeää, että me ymmärretään niin kuin etiikkaa, ihan perustieteenä etiikkaa, mitä se on ja mitä se tuo liikkeenjohdon maailmaan mukaan. Et mä sanoisin, että Aalto on ehkä synnyttänyt meissä semmoisen tietynlaisen uteliaisuuden myös Aallon ulkopuolelle, että me ollaan hirveän avoimesti tekemässä yhteistyötä muiden yliopistojen kanssa, jos meillä ei sitä tiettyä osaamista täällä sisäisesti ole, ja useinhan näin on. Et mä sanoisin, että se tulee sen yhteistyön kautta nimenomaan, ja se on tosi tärkeää, ja se vähän tulee meidän aaltolaisten DNAssa kyllä. Joo, siis mä itse asiassa tähän tämmöisen nopean niin välispiikin, että sä Tanssi varmasti tätä muista, mutta sä oot mahdollistanut mun gradun aikoinaan, kun mä oon Nokian tapahtumamarkkinoinnista tehnyt sen, niin Mika Pantsar kysyi sulta accessia mulle Nokialla, mutta eli kiitos siitä. Mutta tosiaan, niin, kuten Taija sanoi, niin meillä on paljon organisaatiopsykologiaa, ja se nojaa kyllä hyvin vahvasti psykologian tutkimukseen, ja siellä tuodaan, että tässä voisi sanoa, että tulee aika monesta tämmöisestä yhteiskuntatieteellisestä alasta tulee niin kuin jonkinnäköinen paketti, että meillä on tuolla Global Managementin ohjelmassa on tällainen Global Political Economy-kurssi, jossa käydään nimenomaan tämmöisiä niin kuin globaaleja hallintaorganisaatioita ja miten niin kuin globaali lainsäädäntö toimii ja niin kuin tämän tyyppisiä asioita, ja pyritään vähän niin kuin poliittisen tutkimuksen teorian perusteita tuomaan sieltä läpi, ja sitten organisaatiotutkimus on kenttänä ehkä, niin voisi ajatella, että se on tämmöinen niin kuin organisaatiososiologian perinne. Eli jos mietitään niin kuin yhteiskuntatieteen historiaa, niin organisaatiososiologia oli aika iso juttu tuossa niin kuin 50-, 60-, 70-luvulla, ja sitten se alkoi siitä menemään tänne niin kuin kauppakorkeiden puolelle, ja sitten siitä tuli tämä organisaatiotutkimuksen kenttä, ja mä käytän tosi paljon perinteisesti sosiologisia teorioita niin mun omien kurssien siinä perustana, että opiskelijat tykkää hirveän paljon vaikka kun mietitään asioita instituutioiden tasolla, että millä tavalla vaikka erilaiset rakenteet vaikuttaa meidän päätöksentekoon ja ajatuksiin. Niin kuin, että varmasti moni täällä, jotka on niin kuin eri firmoissa ollut töissä, ne on huomannut, että se on tosi erilaiset logiikat, että tosi erilaiset tavat perustella asioita ja päätöksentekoa ja muuta sellaista, niin kyllä tämä on niin kuin aika isossa roolissa esimerkiksi mun kursseilla. Tosi hyvä kysymys, by the way. Joo, ja siis tokihan meidän kaikki tutkijat ei ole kauppatieteilijätaustaisia, paljastettakoon sen verran, etten itsekään ole, vaan tekniikan tohtori tuotantotaloudesta. Eli tavallaan se, että meillä on paljon semmoisia eri taustaisia ihmisiä töissä, niin se tuo erilaisia näkemyksiä sit siihen tutkimukseen myös. Et senkin puolesta sanotaan, että meillä on niinku aika paljon kyllä diversiteettiä. Samoin tutkimusprojektien myötä, että mulla on just nyt hakemus tässä työstössä, missä meitä on minä, joka on organisaatiotutkija, sitten meitä on yksi, joka on filosofian tohtori, niin kuin filosofiasta väitellyt tohtori, ja sitten meillä on yksi sosiologiasta väitöskirjaa tekemään aloittava, ja sitten meillä on vielä yksi politiikan tutkija siinä niin kuin mukana, että hyvin niin kuin tällä tavalla, tai tätä kautta tulee sitten. Kiitos. Mun nimi on Erkki Hämäläinen, ja mä oon tällainen kauppakorkeakoulun kasvatti, josta tuli liikkeenjohtaja ja sitten tutkija. Vanjoki otti hyvän esimerkin ja vastasitte mielestäni hyvin mielenkiintoisella tavalla. Mä oon kovin tyytyväinen siitä, että esititte tällaisia kuin vastuullisuus, etiikka, sitten poikkitieteellisyys ja että akatemia on rahoittanut juuri tämän tyyppisiä, mitä Minna Halmekki tekee. Mun tarina oli sellainen, että mä tulin tänne 1966 kauppatieteen ylioppilaaksi, ja mä oon vieläkin henkilökuntaa. Olin professor of practice 68-vuotiaaksi saakka, ja sen jälkeen mä oon tehnyt 12 vuotta täällä hommia. Ja meillä oli juuri muutama päivä sitten meidän kurssitapaaminen, niin me opin ainakin ylioppilaskunnassa äärettömän paljon, koska mä olin opintovaliokunnan puheenjohtaja, joka vastasi korkeakoulupolitiikasta ja opetuksesta. Ja me toteutettiin sellainen kuin FinFocus, oiva vientinäyttely,
Ja täälläkin on 3 tai 4 siellä mun kurssilla aloittanutta. Kysyin, kuinka moni oli ollut, ja käsiä nousi, kuulkaa paljon. Siis se kurssi eli siinä. Sitten meidän ylioppilaskunta oli Pohjoismaiden vaurain. Meillä oli Amer-yhtymäsosakkeita, laivalla seilas hallitus tonne ja teki näitä kokouksia. Me opettiin paljon. Te sanoitte, että teillä on 25 professoria. Meillä ei olisi tusinaa väitellyt koko kauppakorkeakoulun historiassa silloin, kun me oltiin opiskelijoina. Ja mun kauppatieteen maisteritutkinto oli 598 1911 lähtien. Siis mentiin ekonomina duuniin, keskoon, S-ryhmään. Ei niinkään, mitä mä tein, high-tech-alalle, konepajateknologiaan, kansainväliseen markkinointiin. Se hallitus käynnisti kansainvälisen markkinoinnin professorin. Ja mun on täytynyt sitten mennä kysyä Rebekka Piekkarilta, että tiedätkö, miten tämä keskusteltiin, tai sitten näistä professional practice-hommista, että tiedätkö, miten tämä perustettiin. Ja tämä sukupolven vaihdos on niin nopeasti tapahtunut, että ne ei enää muista tämmöisiä asioita. Ja mä ottaisin sellaisen asian esiin kuin kokemuksen ottaminen tänne. Ottakaa näitä, joilla on kokemusta. Mulla on 30 vuotta kokemusta. Ensimmäinen yhtiö oli 80 henkeä, viimeinen oli yli 10 000. Siis miltä tuntuu johtaa sellaisia, olla 100 päivää vuodessa kansainvälisessä markkinoinnissa. Ja meillä oli ensimmäinen suurin asiakas oli Nokia, toinen Kone. Siis hirveän paljon on toteutettu ja me halutaan antaa sitä panosta täällä, että mä oon ainakin nauttinut kovasti nämä 2 business- ja akademiauraa. Ja se mitä kuulin teidän teemoista, niin sanoisin, että äärettömän hyviä. Kannustan vaan, että jatkakaa. Suurkiitos. Kiitos. Täältä on tullut Presemosta kysymys, että mainitsette, että Aalto tekee yhteistyötä johtamisen opetuksen saralla eri yliopistojen kanssa. Ja kysymys oli, että missä päin nämä yhteistyötahot pääosin ovat? No, mä en tietysti kaikkien puolesta voi vastata, mutta omastani voin, että mä oon kutsunut esimerkiksi Lappeenrannasta, mistä mä oon tehnyt mun maisterin tutkinnon aikanaan kollegoja puhumaan sitten Helsingin yliopistosta, filosofian laitokselta esimerkiksi puhumaan ihmisiä. Et se vähän aina vaihtelee, mä sanoisin, että professorin tai lehtorin oman verkoston mukaan, mistä kaikkialta, mutta pyritään tietenkin siihen, että ne teemat ohjaa sitä, että mistä kutsutaan. Eli pyritään aina löytämään sitä parasta osaamista siihen, ja ei vähäisempänä yrityksistä myös. Eli me halutaan tietenkin nähdä se pitkä perspektiivi sinne taakse, että miten ollaan tultu tähän tilanteeseen, missä ollaan. Ja sen takia meillä on esimerkiksi näitä Professor of Practice-positioita, jotka on meille hirveän tärkeitä. Että ne toimii semmoisena siltana sinne elinkeinoelämään, että ei pelkästään yliopistojen välillä, mutta myös sinne elinkeinoelämään niin, että sieltä tulee niitä tuoreita näkemyksiä siihen, että mikä on oleellista. Joo, ja sittenhän niin kuin koulu hoitaa hyvin näitä justiinsa, että minkä Timo näytti tuossa Michiganin yliopistosta, joka on todella hyvä yliopisto Jenkeissä, niin sieltä on nyt, oliko tämä ensimmäinen kerta, kun sieltä oli näitä opiskelijoita täällä, niin sitä kauttahan sitten myös niin kuin vaihdetaan osaamista ja tietoa ja tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten niin kuin, mä olen itse aikoinaan käynyt mun kandiohjelman Helsingin kauppakorkeakoulun Mikkelin yksikössä, jossa professorit siihen aikaan tuli eri puolilta maailmaa, niin siellä oli kyllä tosi paljon tällaista niin kuin yhteistyö-yliopistomeininkiä siihen aikaan ainakin, että tämmöisissä asioissa ainakin. Niin. Meidän tutkijat tekevät tosi paljon myös tutkijavaihtoja ulkomaille, että se on yksi meidän professori urapolun itse asiassa vaatimuskin. Että sitten tehdään paljon vierailuja ja sitten tehdään suhteita muihin kansainvälisiin yliopistoihin ja sitten tarkoituksenmukaisesti sitten aina kutsutaan sieltäkin mahdollisesti puhujia opetukseen ja erityisesti tutkimuksen kentällä. Ja sitten on tietysti niin kuin verrattain yleistä on sekin, että kun täältä esimerkiksi väittelee, niin menee joksikin aikaa ulkomaille töihin. Että esimerkiksi niin kuin mä lähdin just väitöksen jälkeen Lontooseen, jossa meni sitten 6 vuotta.
ja sitten palasin tänne, niin sanoin, että silloin kun mä tulin takaisin, niin tuntui vähän, että olen niin kuin uusi minä täällä Aallossa, että en ollut sama tyyppi ainakaan kuin joka silloin niin kuin 2016 sinne lähti. Ja Aalto on tietysti silleen hieno paikka olla töissä, koska sitten Aalto on tunnettu myös kansainvälisesti. Eli niitä tutkijavierailukutsuja tulee aika helposti itse asiassa. Mä oon ollut muun muassa Stanfordissa tutkijavaihdossa ja sitten Cambridgein yliopistossa Briteissä. Et ollaan tunnettu kyllä myös näiden top koulujen keskuudessa aika hyvin. Juuri näin. Joo, mun nimeni on Soilijärvelä ja mä olisin kysynyt vähän erityyppistä asiaa kuin mistä nyt on keskusteltu. Eli mikä on teidän niin kuin kontaktipinta julkiseen sektoriin, joka tässä maassa näyttää kasvavan koko ajan yhä suuremmaksi osuudeksi meidän kansantaloudesta ja toisaalta, jos mediaa lukee, niin sielläpä vasta huonosti johdetaan. Sekä henkilöjohtamista että tätä organisaation niin kuin prosesseja ja koko homman aikaansaamista. Niin mitä sanotte siihen? No nyt kun mainitsit, niin huomenna olen menossa tänne meidän MBA-koulutukseen Helsingin kaupungin johtoa kouluttamaan systeemisestä muutoksesta ja muutosjohtamisesta. Et toivottavasti ainakin tässä on jonkunnäköistä kehitystä tuossa sen suhteen. Toki on monta vuotta tätä koulutusta sinne jo pitänyt, mutta kyllä ne aika aktiivisia ne yhteistyöt on myös julkiselle sektorille. Aikaisemmassa tutkimushankkeessa ollaan muun muassa verottajan kanssa ollut yhteistyössä johtamisasioista Kelan kanssa. Kyllä meillä on niin kuin julkiselle sektorillekin aika vahvojakin yhteyksiä. Joo, samoin tämä Fortran-projekti, mistä mä tässä pari slaidia näytin, niin siinä on ministeriöt niin kuin mukana ja näin. Ja sanotaan, että jos tämä projekti, mihin mä apurahahakemusta valmistelen lähtee käyntiin, niin sit siinä tulee kyllä niin kuin julkisen sektorin terveydenhuolto-organisaatiot esimerkiksi olemaan niin kuin osaltaan mukana. Että kyllä sinnekin päin on niin kuin aika paljon. Sitten meillä on vaikka just yksi väitöskirjan tekijä tosiaan tekee valtioneuvoston kansliaan tällä hetkellä niin kuin väitöskirjansa, ja mulla on sitten gradun tekijöitä tietysti myös. Mulla yksi teki justiinsa niin kuin tämmöisen vastuullisuuden ikään kuin vastuullisuustoiminnan niin kuin aloittamisesta tuolla Ilmatieteen laitoksella ja toinen teki sitten valtiokonttorista ja vastuullisuustoiminnasta niin kuin tavallaan valtiokonttorista sen niin kuin edistäjänä julkisella sektorilla yleisesti. Et suhteellisen paljon meillä on. Joo, eikä pidä unohtaa, että ollaan Espoossa, että Espoon kaupungin kanssa ollaan tehty paljon muun muassa strategiaprosesseista yhteistyötä. Eero Vaara muun muassa on tehnyt paljon hankkeita Espoon kaupungin kanssa, että kyllä niitäkin löytyy aika paljon itse asiassa. Tommi Petrelle, kiitoksia valaisevista esityksistä. Olen mukana Suomen strategisen johtamisen seurassa ja palkitsemme vuosittain 3 gradua ja 3 väitöskirjaa, ja näiden hakemusten määrä on ollut aika lailla laskeva käyrä. Mikä kiinnostuksen aste teillä on strategisen johtamisen kohtaan opiskelijoiden keskuudessa? No itse asiassa muutama mun opiskelija on sijoittunutkin tässä kilpailussa muutamana vuonna strategisen gradun tehtyään, on hyvinkin läheinen yhteys siihen strategiseen johtamiseen. Sanotaan, että meillä on jonkun verran ehkä ollut henkilöstövaihtuvuutta siellä strategiapuolella, että Eero Vaara oli ehkä iso nimi siinä, mutta hän on nyt vaikuttaa Oxfordissa. Mutta kyllä meillä on aika vahvaa osaamista silläkin puolella. Se, että päätyykö se aina niihin kilpailuihin, niin se on tietysti eri asia. Mutta kyllä mullakin muistissa on muutamia todella hyviä strategiatöitä, joita on päässyt ohjaamaan. Niin, kyllä meillä on aika paljon niin kuin strategiasta gradoja tehdään. Mäkin sen tiedän, että kun mä näen aina noita, me nähdään, että mitä kukin opiskelija, niin kuin mistä ne haluaa gradojaan tehdä. Et mä en tiedä, onkohan tässä nyt kyse tiedon liikkumisen ongelmasta sitten osaltaan, että täytyy niin kuin ottaa puheeksi, että tiedottaa opiskelijoita, että tällainenkin mahdollisuus on, että se on välillä yllättävänkin paljon professoreista kiinni, että ne osaa myös kertoa opiskelijoille, että
mitä esimerkiksi voi hakea. Mutta kyllä mä sanoisin, että meidän strateginen tutkimus on aika kovaa tasoa. No joo. Kyllä, että ihan kansainvälisesti tosi vertailukelpoisia tällä alueella ollaan. Joo. Onko vielä kysymyksiä täällä yleisössä? Mites Kanerva, onko Presemossa? Jos ollaan tyhjennetty pankki, niin sitten mennään jatkoille, eikö niin? Kiitos Jukalle ja Taijalle. Minäkin tulin mielenkiinnolla kuuntelemaan, miten saatte paketoitua meidän suurimman laitoksen. Hyvää työtä ja jäi tuossa ehkä nostamatta, että tämä johtamisen laitos on myöskin meidän ylivoimainen huippututkimuksen tuottaja, jos katsotaan määrässä artikkeleita esimerkiksi, ja tässä on 2 syypäätä siihenkin myös lavalla tänään. Mutta tosiaankin kiitos paljon ohjelmasta ja jatketaan sitten tuolla virvokkeiden ääressä paikalla olijat ja linjoille hyvää illan jatkoa. Kiitos. Kiitos.